laittaa, kun sen pojat ei juo. Ei vissi, ei todellakaan. Ei, lopettakaa jo. Tätä semmosia kolikkopoikia. Ja kuitenkin te olette aina ikävyyksissä. Missä se ero? Kuka teistä ei käy koulussa ennen kuin valtio maksaa mulle velkansa? Ostaminen on tyhmää. Otetaan hyvitystä. 12 ryöstöä. Ne postiryöstäjät pitää meitä ihan pellenä. Ja laitetaan kaikki vaikka yhdessä shoppailee, ha? Tää on sit viimeinen. No. Haaveet kaatuu, niitä nousemaan en saa. Haaveet kaatuu, kauniin vaan. Haaveet kaatuu, varjot saapuu. Haaveet kaatuu, mutta nousemaan ne saa. Peter Franzén. Mikko Saarela, Lauri Nurkse, Jasper Pääkkönen ja Vesa-Matti Loiri. Ei siellä kuin korkeita mun vanhemmat, eikä niitä tarvitse pelätä. Aleksi Mäkelän. Ei vai. Jumalauta, tällainen rahat nyt! Pahat pojat. Täällähän se iskän pikku. Rosvokopla henkailee. Elokuvateattereissa 17. tammikuuta.